Motivaatio päästä treenaan näillä likoilla, mut tärkein säätö on se, etti salilla saa hikoilla. Kun se on niin kuvattavaa, kun alkaa nämä pudottamaan. Anabolinen ikkuna heti palkkarit on kumottava. Heti palla kasvaa ja palla rasvaa. Protkut laittaa mahaan sekasi kesällä paskal. Tässä oli kissa, on panikissa, kun älypuhelin onkin pukukopissa. Ne voi laittaa vartin väliin, pites kuvi iikese. Pistä se puhelin vittu ja keskity siihen liikkeeseen. Tässä on joka mimmil perävaus salkkarit. Vedä palkkariks palkkari, kun salkkari talkkari. Eli te vittukaa, hyvä kun jaksa nostaa istumaan. Täyspurtus päällä, kuolla susta tippuvaa. Miks kaiken tarvii olla niin vittu fitnessi? Sallit sen takia et voit kuvata itseesi. Sä oot niin vittu fitnessi. Muista ottaa älypuhelin salille messiin. Sä oot niin vittu fitnessi. Aina vaan pumppaa, niin oot freshi. Sä oot niin vittu fitnessi. Muista ottaa älypuhelin salille messiin. Sä oot niin vittu fitnessi. Näytät hyvältä, ei mitään stressiä. Valitset tietysti kalleimman salin, et muut näkö sun panostuksesi. Vaikka sulla on kalleimmat fitness-kuuteet laskee arvostuksesi. Enemmän tunne käsitettä välipäivää, mutta puhuu salin olosta. Kaikille frendeille käsipäivää, jotka päästä mut paskasta oloista. Vitusti piste ja himme joo peli päästäsin. Jos muis 3 kättä, niin 3 käsin vetäisin. Kykkää tyttö, mäkin kykkää, mut se vartsil, mäkin tykkää. Mekepä samalla tavalla tykätä, sulla se menevä peppu. Mulla vaan meneekin suorita tietä vähän saman kuin sinettuu. Otapa kuva, pistä Facebookiin, sellainen jossa on vihersmoothie. Naureskelee siitä samalla kun polta vihertuutti. Postapa vielä perässä joku vitun kehityskuva. Ei taaskaan mitään erot, edelleen ihan vitun ruma. Ruperittelee toi elämän tapa, #fitness. Ihan tosissaan hei, tapa käsää kiites. Sä oot niin vittu fitnessi. Muista ottaa älypuhelin salille messiin. Sä oot niin vittu fitnessi. Aina vaan pumppaa, niin oot freshi. Sä oot niin vittu fitnessi. Muista ottaa älypuhelin salille messiin. Sä oot niin vittu fitnessi. Näytät hyvältä, ei mitään stressiä. Laske kaloreita, opiskelet anatomiaa. Ainoa huolenaihe, ettei iske katabolia. Monia meitä tosiaankin ja vittu moneen juna. Kuka ei haluu läski huoraa immemään sun munaa. Jotta kyykkää, mulla siitä nousee savu. Meillä on se yhteys, et kun kyykkää multa lähtee taju. IGs kuvi, he kaikki tsiikatkaa mun haavaa. Vittu ne kuvat, he haluu nähdä sun aamu palaa. Salaa, paskalla naisten pukukopissa. Otti liikaa proskan, mulla kroppa ihan shokis. Voi vittu, mistä tää trendi tänne rantautuu? Antaudu säkin sen kun liftaat ja palaudut. Tervetuloa fitness-jupeisen maailman tähän. Kallis sali asu, ehkä ei sulta possi vähän. 8 kertaa viikossa ruokitaan sun salin viettiä. Sut nauretaan tää pihalla, jos et noudata sun viettiä. Sä oot niin vittu fitnessi. Muista ottaa älypuhelin salille messiin. Sä oot niin vittu fitnessi. Aina vaan pumppaa, niin oot freshi. Sä oot niin vittu fitnessi. Muista ottaa älypuhelin salille messiin. Sä oot niin vittu fitnessi. Näytät hyvältä, ei mitään stressiä.